Harjut, hei! Henkari. Taitaa olla faija henkari. Ei, omat. Oisko noin? Pannaanko sama? Joo, Paula. Ine. Okei, yksi huvihaukki on pizza 2 persialaisella matolla. Mitä mä sanon 2 persialaisella matolla, niin mä tarkoitan sitä. No niin, sitä minäkin. Pönttä. Ai, kato. Sori, mä hukkasin viimeksi narikkalapun. Terve, joo mä muistan. Niin sä oot tehnyt pari kertaa aikaisemmin. Sattuu, tiedätkö? No ei se mitään, kato. Mä oon värkännyt sulle yhden jutun. Tää on ihan yllätys. Tää on ihan sua varten, tiedät sä. Noin. Siinä on sulle Taxilaks uusi daami. Siellä on toisella puolella menu, jos kiinnostaa. Ine. Jeesus, mikä pönttä. Hei, pitäis käydä automaatilla. Ota vähän, tähän tuli nyt joku pönttö, mun pitää ruveta hoitaa hommia, okei? Niin just, sheriffin hommia. Pitäis käydä automaatilla, hei. Okei. No niin, mä soitan kohta, joo. Moi. No mitä? Pitäis käydä automaatilla. Annat sä mun lompakon tuossa? Sun lompakko? Jeesus. Siinä on sulle lompakko. No käy nyt siellä automaatilla. Uramalla. Sottaa. Hei, kundi, mihin sä oikein kuvittelet meneväs, hä? Mä käyn automaatilla. Missä automaatilla? Onko sun mitään lappua? Sä otit mun lappu. Mä otin sun lappua. Älä selitä, ala vetää. Se jätkä on ihan jurrissa. Ala vetää. Siis mulla on rotsi tuolla, voit sä? No siellä on paljon rotseja. Se on narikka, pönttö. Ala vetää. Ale. Jeesus, mikä pönttö. Monttakioskin sheriffi. Ei vippiläiset tohon jonoon, vippiläiset tähän jonoon. No niin, asia selvä. Vippiläis Tine. No et sinä tänne tule, sulla mitään vippiä, mä näen sen sun prolerotsistas. Ala vetää pönttö, että mä vedän urama vaan. Ei täällä on muitakaan. Ala vetää prole, menkää kokottumaan ainakin muualle. Kuulit sä mitä mä sanoin? Joo, okei. No niin, mä oon tän kioskin sheriffi. Mikä kunto? Ihan okei, Ihan okei, se katsotaan. Puolla tähän pilliin. Rauhallisesti ja pitkään. Vedä syvää henkeä. Okei. Jeesus kundi. Mitä sä oot oikein vetänyt? Ottanut vetää muutakin kuin rekeä. Ala vetää. Sä kuulit mitä mä sanoin? Ala vetää. Jeesus. Jaha, kukas täältä tulee? Mä vaan. Mikäs kondis? Ihan hirveä. Okei, Ine. Jeesus, tää maa on täynnä niin pönttöä sakkia, että mä kuolen. Aha, ei näy ketään. Vois vähän treenaa. Hei, ho. Mä oon tää kioskin sheriffi. Milläs asialla sitä ollaan? Ei, mä ajattelin tulla viettää ravintolailtaa, jos sopii, niin mä... Kuulit, mitä sä kone
kuvittelet, että mä täällä oikein teen? Sä oot portsarina, tietysti mä ajattelin vaan tulla, kun mulla on seuraa tuolla sisällä ja tulisin sisään viettää iltaa, että... On olemassa portsareita ja on olemassa portsareita. Ymmärrät sä, kundi? Ala vetää! Joo. Kyllä mä ymmärrän ton. No mut mä lähden ihan suosiolla. Sä oot komee. Niin sitä pitää. On olemassa aika viksujakin tyyppejä tässä maailmassa meinaa. Ja sheriffillä alkoi nyt loma. Jihaa! Helsinki ylös alasin. Terve! Terve. Maksaks tänne Ine mitään? Ei maksa, ei. Ei maksa. Hyvä mesta. Semmosta tykkää. Tossa sulle. Ei anna olla vaan näin. Mä en arkipäivänä viitti ottaa keneltäkään. Mitään ylimääräistä. Kuitenkin lama-aika ja ihmisillä vähän rahaa. Mä rupeen ehkä riehut täällä. No mut jos sulla on semmonen fiilis, niin meillä ei ole hirveästi asiakkaita, että yläkerrassa on hyvin tilaa riehua. Ihan mitä sä haluat. Mä en ehkä maksa koko laskua. No se on se ihan oma asiassa. Jos sä et halua maksaa, niin ei se mulle kuulu. Mä oon töissä vaan täällä. Ei se... Olet sä portsari täällä? On. Mikä sun nimi on? No Tero. Tero, Joo. sulla on ongelma. Ja se ongelman ratkaisu seisoo tässä. Oot sä kuullut koskaan sheriffistä? On. Katso, mä olen se, the sheriff. Ai wow, hei, terve. Wyatt Earp. Mua kutsutaan siksi. Kavereille vaan Earp. No moi Earp. Mä sulle vielä mikään kaveri, Wyatt. No Wyatt, moi. Terve. Kuule, mä voin jelppiä sua. No hyvä. Suostut sä tulee pikku kouluun? Totta kai, sun koulu aina. Okei, me voidaan pitää tätä luokkahuoneena. No, aloitetaan vaan, joo. Alright, no niin. Ruvetaan opiskelemaan. Kato, ensinnäkin noin akkaleidet helvettiin. Nimittäin, sä luet joko V8 Wheelie, Hot Rodia tai Smith & Wesson magazineia. No niin, mä sanoin pois sä. Ja nyt kato, mä näytän miten tää homma toimii. Mä oon sun kollega, sä voit luottaa. Joo, totta kai. Mene tonne ulos, tuu sisään, mä näytän, mä oon niinku sä. Okei. Tai siis mähän on tietysti mä nyt tommosesta päntöksikin. Noniin, okei. Voin mä heti tulla. No, ala tulla heti vaan. Okei. Kävele, pönttö! Ala vetää! Noniin, kato, nyt sä hiffaat. Tää on se ensimmäinen asenne, mikä sulla täytyy olla. Minkä takia mitä mä tein väärin? Mitä mä huusin? Miksi sä huusit? Ei, mut kun sä oot niinku pönttö. Ja jos ei se suostu lähtemään, no niin mä näytän sulle. Jos ei se suostu lähtemään, näytän mitä sitten tehdään. No mitä sitten? No mä näytän sulle tuudestaan sisään. Mä näytän mitä tehdään. Valmis? No totta kai mä olen valmis. Mä olen aina valmis. Okei, mä tuun nyt. Se lukee mun perässä. Terve, iltaa. Ala vetää, pönttää! Et sä suostu lähtee vai? Noniin. No, miksi sä potkasit mua? No se oli uramava. Niin, mutta miksi sä potkasit mua? Totta kai, koska sä et suostunut lähtemään. Pitääkö mun potkia kaikkia asiakkaita sitten? No en mä sanonut, että kaikkia asiakkaita pitää potkia, Jeesus. Tästä tulee vaikeampaa kuin mä arvasin. Venäs mä. No. Kato nyt. Sä potkit vaan pönttöjä päähän uramavalla. Se on aika hyvä. No mistä mä tiedän, että kuka on pönttö? No kato, tässä maailmassa on niin paljon pönttöjä, että käytännössä katsoen sä voit potkia ketä vaan. Eli siis ihan kaikki? Aloitetaan alusta. Okei. Okei. Nyt se tulee. Nyt se tulee se jaska, vai? Se on pönttö, muista. Ja nyt muistat seuraavat sanat. Korjaa tämän virheen, mikä äsken tein. Yes. No niin, kun se tulee, sanot, mistä menossa? Mihin sä oot menossa? Okei. Sen jälkeen sanot, jes mikä pönttö, ulos. Jes, mikä pönttö, ulos. Joo. Ja sen jälkeen, jos se suostu lähtee, niin uramavaa ja ulos se. Okei? Ai niinku... Homma hanskassa. Tarkoitat se ihan niinku... Ei, kun uramavaa päähän ja ulos. Älä selittele mitään. Ja kädet. Okei. 60 astetta. Okei. Mistä menossa? Vessa. Jesus, mikä pönttö, ulos! Tero, mikä sun nyt on? Ulos! Älä nyt viitti, Tero, hei. Uramavaa! Hei, Tero, hei. All right, my man, all right, give me 5. Give me the hand down, and the last 5.
All right. Menikö hyvin? Yes. Oikein. Mikä tää? Yes. Joo, hei. Kanssas. Hei, mitä nyt on? Mitä on tapahtunut? Sori, mulla on koulutus menossa. Hei, Jaska. Yes. Onkohan tää? Soita äkkiä vastapääsen raflaissa ja yrittää sinne sanoa, että se on ihan jurrissa. Okei. Okei. Älä puhu niinku S, mä puhun niinku S. S. S, joo, aika edes. S. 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 Kato, se on Tero, missään mä meni vaimo lasketa. tonne sisään nyt. Vois mä mennä edes hakee sen. Jesus, mikä pönttö! Jeesus, mikä päivä. Sä usko jätkä, mitä sulle sanotaan! All right. I like that guy. Näytä naamaa senää täällä. All right. Mitä meni? All right, se oli jees, mutta se S on edelleen. Sun pitää katsoa tottutella siihen, että se on mikään satana niinku, mistään niinku, tiedätkö, Itäkeskuksesta. Se on niinku S. Niin, S. All right, nyt se kuulostaa hyvältä. Nyt mä ristin sut, tiedät sä, mun deputiksi. Ei jumala. Yeah. Sä saat tällaisen. Mut ensin, No. paina päässä. Minä, sheriffi Wyatt Earp, kastan sinut Deputy McLeod. Deputy McLeod. Mä olen sheriffi, niin se oli joo. Deputy McLeod. Ja siinä on sun tunnuksesi. Kato, mulla on samanlainen tämmönen näin. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä on koodinimet. Mä oon sheriffi Earp ja sä olet Deputy McLeod. Saanko mä sanoa sua jo Ööpiksi? Alright, Earp. Ihan näin. Friendien kesken, yeah, Earp. Alright. Yeah, alright, toimii, yes. Oh, Jesus! Mikä mä olin? McLeod. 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 McLeod, eikä mikään McLeod. McLeod. Kuka kuunteli McLeod? No ei tietenkään. McLeod. Wyatt Earp kutsuu, kuuleeko McLeod? McLeod kuulee. Täältä olisi tulossa nyt yksi pönttö, sä oot päästänyt jonkun pöntön taas sisään. Ei. Okei, mä en tiedä, sillä on jotain asiaa. Mä hoidan sen, Poikki, Roger. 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 No! Soitatko mulle taksi? 50 ollaan EU:ssa. Ei se voi maksaa 50. Se on 50 ollaan EU:ssa. Ja mulla on tässä nää kolikoita. Laitetaan länkyttäminen. 50 seteli tähän näin tai sitten lähde ulos. Mulla ei oo 50 nyt. Lähde ulos nyt. Kyllä tää on ainakin riittänyt taksi. Ei onnistu. Roger jää tähän. Okei, soita poliisi. No mä just soitan. Jantunen. McLeod, terve! Joo. Se rikososasto oli Jantunen. Hyvä. Äkkiä nyt se McLeod, terve! Moi, täällä olisi taas yksi pyöritys ilman Rotsin ulkopuolella. Hirvees juuris, haiveke se. Ei jaksa. Joo. Kiva, kiitti, hei. Joo, olla yhteydessä. Yeah. Moi. Alright. Portsarien Ylivaltaa! Alright, Yeah. Jatkuu. Wyatt Earp kutsuu, kuuleeko McLeod? McLeod kuulee. Tulee pari hyvännäköistä pivotskaa ja joku todella pönttö. Yes. Jätä se päntä mulle. Onks pönttejä pyörinyt? No ei oo pyörä. Ei. Se yhtään pönttöä pyörinyt. Ei pyörä. Ei pyöri pönttö. Ei pyörä. Ei pyöri pönttöjä. Ei pyörä. Ai, pyöri pönttö. Ei pyörä. Ei pönttöjä yhtään. No ei oo pönttö pyörinyt pahemmin sen Ei jälkeen, kun sä pönttö. 2 viikkoa sitten tulit tänne. Ei oo pahemmin näkynyt ketään. Aika tyhjänä on ollut sali. Kato, siinähän se juttu just on. Missä? Ei tarvi pyöriä pönttejä, kun ei pyöri pönttejä. Life is great. No mutta entäs sit niinku, mitä meidän duunia? Ketä me nyt heitetään ulos ja vedetään uramavalla? No mut katso, kyllä niitä sit pönttöjä aina sit tulee silloin tällä. Silloin kun ei ketään, on vaan kunnon ihmisiä. Kuten siis minä, sheriffi ja sinä deputy. No mutta ei tässä ole mitään hätää sitten. Tämähän on vissiin ihan okei. Niin ja katso, jos rahaston puutetta, niin meillä on rotseja tuossa pilvin pimeä, siellä on jokaisessa lompakko, visa, siellä on kaikki. Panna arvioverotukseen, kato meidän verohommat ja sillähän tää hoituu. Tuon takia, kun sä saat fudut silloin, että sä oot edestä. Mitä fuduissa? Et niin. Sorry. Portsarien. Ylivaltaa! Ei kun vielä kerran. Joo, sorry, ota uudestaan. Portsarien. Ylivaltaa! Nyt, no niin, toimii taas. Toimii taas. Ei pönttejä näkyy. Ei oo pönttää. Ei oo pönttejä. Ei oo pönttää. Ei pönttejä. Ei pönttää. Life is great, kun ei pönttejä. Life is great, kun ei pönttää. Tuli
tulee nyt... Wyatt, mitä? Tää tulee todella pönttö. Eka pönttö viikkoa. Nyt on Okei. pönttö, nyt on pönttö. Jee, moi. Selvä. Joo, Roger. Roger. Terve, terve. Terve. Rotsin arikkaamaa. Mulla veti Rotsin auto. Joo, mutta ei... Et sä kuule mitä me puhutaan sulle? Onko sun korvan? Rotsin arikkaa muuten ei oo tulemista idässä. Joo, mutta kato meitä Rotsin auto. Joo. Mitä sä lankutat siinä? Rotsin arikkaa tai muuten ei tulla sisälle. Mä voin jättää Rotsin harikkaa, kun mun Rotsin Ulos. En mä todellakaan lähde ulos, kuule kaveri. Pönttö ulos. En mä lähde ulos, mä menen sisälle. Okei. McLeod. Poliisit. Kamaa jätkä. Kyynäkaasu. Ei, ota itse nyt. Yeah. McLeod, tää on terve. Rikososasto oli Jantunen. Nyt on hätätapaus. Vauhti. Joo, 2 autoa. McLeod terve, 2 autoa. Joo, tänne näin. Täällä on taas urppaja. Pönttö. Terve. Jeesus, koko purkki tyhjä, niin sait sä kytät? Sain, 2 autoa tulossa. Alright, jees, portsarien. Ylivaltaa! Yeah. Okei. Partiossa tässä vähän aikaa, musta tuntuu, että mä käyn tsekkaa ton vessan. Musta tuntuu, että sinne taisi mennä äsken joku pönttö. Mä käyn tsekkaan. Okei. Joo. Hei, Wyatt. Yeah. Be careful out there. Okei. Kato mitä mä löysin. Mä kastin niitä kunnin päätä vähän vessanpöntöstä. Tiedätkö mitä se oli tehnyt? No, Se yritti heittää vessapaperit tonne roskakoriin. Se meni ohi. mä tuun avuksi. Se on mun rotsi. Et sä saa mitään rotseja. Hei jätkä, hei. Alkaa nauta naamaa sanaa täällä. Alright. Muista nimet Wyatt McLeod. Se on kuule portsarien. Ylivaltaa! Yeah. Sus mitä? Jeesus. Rupee näitä pänttää pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa. Meijää kato. Jääks vassaa ketään? En mä oon ihan varma. Voisin joku... Jääks sinne joku? Pitäisikö mennä tsekkaa näistä tässä? Hei, be careful out there. Ei oo pönttejä näkynyt. No ei oo näkynyt. Pönttejä missään. Ei Pyöri oo missään pönttejä näkynyt. Ei oo pönttejä. Jeesus, tää oli jotain. Ei pönttejä yhtään missään. Ei oo näkynyt. Ei missään mitään pönttejä. Ei oo missään pönttöjä. Ei oo pönttöjä. Hei Wyatt. McLeod. Tää? Hei Wyatt Earp. McLeod, mitä? Oli hiljaa puhelin, joku pönttö yrittää soitella tuolla, niin? Mä vaan miettin. Ai, sä oot miettinyt. Mitä sä oot miettinyt? Jotain... Tiedätkö, onks sulla... Ei oo totta. Onks se joku uusi Uramavan tilalle? Mä kuuntelin kärppänä. Tää narikka on liian pieni meille kahdelle. Aha. Takittu niin? Kuulit kyllä. Takittu niin? Tää narikka on liian pieni meille kahdelle. En mä muutakaan täällä näe. Siis puhut sä mulle? Kuule hei, tää homma ratkaistaan vaan yhdellä tavalla. No tell me about that. Nouse ylös. N-Y-T. Nyt! Ei tunnu missään. Ei teho silloin mun lasit. Mä en tullut ottaneeksi huomioon. Tiedät sä, tosta on mennyt aika monta pönttöä ohi tän parin päivän aikana. Aivan. Pitäisikö lopettaa? Lopetetaan. N-Y-T. Nyt! Täytyy myöntää. Ollaan tasavertaisia. Hitto, rupes vähän pakottaa. Ei tunnu missään. Onks sulla aina kampaa?